9 jäädytetään. HPK lähtee Jykän juhlailtaan kirkastamaan lauantaina Jokereita vastaan kärsittyä 5-1 tappiota. Vastustajaksi alkukauden kovin ryhmä, kun 4 perättäisen voiton Jyp lähtee janoamaan jatkoa putkelleen. Jypin puolustus on antautunut 3 viime ottelussa vain 4 kertaa. Lisäväriä Rinkelinmäen tiistai-iltaan tuo Bostonissa Stanley Cupin voittanut sentteri Rich Peverley, joka debytoi tänään Jypin ykkösen keskellä. Juhlahumusta peliin ja HPK rummuttaa ensimmäiset minuutit vahvasti kiekkoa Jyp päädyssä. Jesse Saarinen kirjaa syötön, kun ikinuori Marko Tuulola pamauttaa taululle 1-0 lukemat. Kiekko muuttaa matkalla suuntaan Jyp pelaajista ja Tuomas Tarkki maalillaan on voimaton. Kellot pysähtyvät aikaan 4:10, kun liigan ikäpresidentti juhlii kauden toista maalia. Hämeenlinna saa huutaa avauserässä toistamiseen ajassa 17:05. Jesse Saarinen ja Tuomas Vänttinen rakentavat paikan ja luukulla sutii tehokkaasti Dan Spang. 29-vuotiaalle puolustajalle tästä kauden ja liigauran ensimmäinen maali. Sekä Italian että Yhdysvaltain passit omaavalle Spangille väkevä erätehoilla 1+1. Jesse Saariselle puolestaan avaus 20-sellä 2 syöttömerkintää. Jyp nousee kuvaan mukaan vain 48 sekuntia HPK:n juhlista. Eric Perrin pelaa kiekon tekopaikkaan Ramzi Abidille. Tämän Mikko Tolvanen vielä selvittää, mutta irtokiekosta Laatan iskee sisään varmasti Mikko Viitanen. 30-vuotiaalle Jykevälle pakille tästä kauden avausmaali ja nimi 2 kuivan kauden jälkeen jälleen myös runkosarjassa maalintekijä tilastoihin. Ensimmäiselle erätauolle HPK on 2-1 johtolukemista. Toinen erä tuo jyväskyläläisvieraat rinnalle. Kaksi tasoitus juonitaan ajassa 30-17. 3 oranssipaitaa ihmettelee, kun Jari Jääskeläinen iskee kiekon reppuun maalin edustalta. Antti Jaatinen ja Miika Lahti napsivat syöttöpisteet kaksinkertaisen Suomen mestarin kauden toiseen osumaan. Viime kaudella 56 ottelussa Jääskeläinen ylsi samaan maalimäärään. Kolmannessa erässä Jypille aukeaa sauma siirtyä kuskin paikalle ylivoimalle Marko Luomalan istuessa jäähypenkillä. Ramzi Abid, Max Värn ja kolmantena Eric Perrin pääsevät kokeilemaan vuorollaan, mutta Mikko Tolvanen HPK maalilla venyy tärkeisiin torjuntoihin. Tasanumerot säilyvät taululla. Jyp punnertaa lopulta 3-2 johtoon kolmannen erän toisella ylivoimayrityksellä. Eric Perrin ja Ramzi Abid rakentavat tontin, josta Peter Hubacek nautiskelee jyväskyläläiset tänään ensimmäistä kertaa johtoon. Kevään 2010 maailmanmestarille maistuvaan saumaan kauden toinen maali. Tehokaksikolle Abid Perrin tästä illan toiset syöttöpisteet. Jyp jaksaa vakuuttaa tiukoissa paikoissa illasta toiseen. HPK ei saa lopussa käynnistettyä kunnolla kirjaan. Jyp puolustus viimeisenä lukkonaan 24 kertaa torjunut Tuomas Tarkki kestävät hämeenlinnalaisten lopun rynnistykset. HPKlle se tietää toista perättäistä ja yhteensä kauden 3. tappiollista iltapuhdetta. Jyp jatkaa vakuuttavasti lentoaan liigan kärjessä. Nyt voittosuora 5 ottelun mittainen eikä vielä kertaakaan täysin ilman pisteitä.